Herakles vastaan MMA Vantaa. Käänny, polvi pysyy välissä. Antti on varmaan. Riimäen Herakles MMA Vantaa. Tähän 2. Minuuttia jäljellä. 7 jäljellä. Ja siis valmistautuu isoveksellisten Parikko ja Oulu. Ja myös saman sarjan isoveksellisten Jyväskylän Päihtäläpien Takano valmistautuu. Käänny takas kaardiin vaan! Saat marssi! Pelatamilla on 1. Ensimmäinen osaottelun voittaja Turun Youth-seuran Nils Sarhonen vei joukkueensa 1-0 johtaa. Seuraava osaottelu Joni Virtanen vastaan Joonatan Voltti. Tulee! Minuuttia. Potkaise se polvesta! Nyt se alkaa kiinni sinne kunnolla ja syspaat sisään. Kunnon se dippi! Se vaan otti. Polvi välis! Jui siihen! Hyvä! Just noin! Vasemmalla kädellä underhookia selkää! Ottakaa polvi alta, jos teet samaa. Oikein jalka kaveri polveen. Just teet polvet käsi ulkopuolelle. Ja palauta kaardi. Sitä päätä kohtaa. Just palauta kaardi. Puoli minuuttia vielä! Potkaise se polvi alta, potkaise se alta. Antti on matkassa. Väsytä pistoja sitä kaveria. Pidä vaikka siinä loppupuolella. Pidä siinä. Eli joukkueet kun katsot tuolta taulukoista näitä ottelujärjestyksiä, käymme siis sarjoittain niin, että isoimmat ottelumäärät ovat sarit ensiksi sitten järjestyksestä pienestä valkoisesta aina eliteen. Kun mennään samalla kierroksella, niin käydään otteluita. Ei käydä erikseen valkoisten tai sinisten tai elitisarjaa, vaan sitä mukaan missä vaiheessa kaaviota ottelut etenevät. Tätä meillä on 4. Finfighterit menivät 2-0 johtoon. Nyt Heraklesilla on tiukat paikat, koska heidän tulee voittaa kaikki loput 3 ottelua selvitykseen seuraavalle kierrokselle. Ja tätä meillä on 3. Action Sports Center meni 3-0 voitolla tästä eteenpäin. Ja GB10 valitettavasti Noniin Timo, puntit kiinni ja ohi!